Jälleen on meillä upea kaksikko. Ketäs meillä on tää? Lili. Evelyn. Lili ja Evelyn. Oletteko olleet taistelussa? Ken on hän? Pirate ja Parrot. Saada rommia, kun sydän sykkii niin lujaa. Rommia kaipaa numero 18. Isot aplodit myöskin hänelle. Numero 19. Seuraavana meidän estradillemme. Ja täällä. Tuu tähän eteen. Mikäs sinun nimi on? Aida. Aida. Mistä on inspiraatio tullut sinun asusi? Luonteesta. Luonteesta. Mystinen vastaus. Kiitos. En tiedä. Sinun hampaatkin on todella, aivan ne ovat hyvin huonossa kunnossa. Numerolla 20 arjaisesti pukeutunut. Inkalle isot aplodit numero 21, sitten numero 20. Mistä tuo nimi tulee? Ja näytä täällä oikein onkaan. Kauhulehmä. Kauhulehmää voi äänestää numerolla 25. Tamara Morgan. Ja sinun numerosi on 28. Isot aplodit numero 20. Mikä on tämä teidän joukkionne? Onko teillä nimeä? Omituiset otukset, no siltä todellakin näyttää. Isot aplodit tälle omituisten otusten kerholle. Ja sitten vielä numerolla 30. Me kutsutaan viimeinen tämän sarjan osallistuja tänne. Ja iso kiitos teille kaikille, olette nähneet paljon. Annetaan isot yhteiset aplodit vielä kaikille. Inkalle 50.